Moi ja tervetuloa Kampi Apinan YouTube-kanavalle. Mun videot sä tunnistat tästä. Mä olen espoolainen elämäntapapyöräilijä ja tällä kanavalla me maantiepyöräillään, maastopyöräillään, fatbikeillään, laittopyöräillään, sähköpyöräillään, pyöräretkeillään, työmatkapyöräillään, talvipyöräillään, kaupunkipyöräillään, fikseillään, yöpyöräillään, ajetaan brevettejä, kilpaillaan, ostetaan pyöriä, huolletaan pyöriä, pestään pyöriä, luetaan kirjoja pyöristä, rakennetaan pyöriä, puhutaan pyöristä, nähdään unta pyöristä, edistetään pyöräilyä, osallistutaan pyöräilytapahtumiin ja joskus myös ihan pikkasen melotaan. Tällä kanavalla ei kitistä pyöräilyolosuhteista, eikä treenata hampaa tirvessä. Mä pidän tämän homman positiivisena. Mä en halua sitoa itteni mihinkään julkaisuaikatauluun. Mä teen uuden videon silloin, kun hyvältä tuntuu. Historia on osoittanut, että näin tapahtuu yleensä pari kertaa kuukaudessa. Jos pyöräily yhtään kiinnostaa, pistä kanava seurantaan. Ja muuten ei sitten muuta kuin pidetään pyörät pyörimässä ja tervetuloa mukaan. Nähdään seuraavalla videolla. Ja seuraavaksi sun kannattaa sitten katsoa joku näistä mun suosituimmista videoista.